No niin, nyt meillä on 5 kruunua tuolla, niin voitais lähteä toi ground chesti taas avaamaan, mutta unohin sen magical chestin avata video, mutta ei sieltä paljon mitään tullut. Sieltä tuli vaan 2 ballua, niin ne on niinku aivan syvät mitä sieltä tuli ja ei sieltä paljon mitään muuta tullutkaan. No eiköhän mennä peliin. Toi pääs aika paljon tekee elämää. Mä vähän nyt paskalta. Jos otetaan vähän enemmän maatyyppejä, niin tää nyt toi vaikka tänne. No nyt ottaa hirveesti enemmän. Nyt ei ole ehkä hirveesti järkeä ottaa Fire Spiritteja, kun hattaa kuitenkin jonkun kauhean lössin. Tänne jos mä oon mulla, niin ainakin tää Valkyrie. Niin. Jaa. Sit se laittaa sitten Sparkin. No ihan sama, se on aika helppo tuhota. Älä nyt sitä prinssiä, please tuho. Älä prinssi. Hyvä, et se ei kerinyt ainakaan. Joo, toi eka toweri tolta meni niinku siinä. Sitten mä nopea sinne linnalle. Aputyyppeihin sinne nopea ja se hyökkäys loppu siihen. Se otti aikaa reilusti tuhattua siltä helttei tuolta se linnalta 999. Ja semmonen yritetään saada tästä 3 kruunua. Voi vitsi, lähtee taas se minipekka. Eiks laittanut minipekkaa? Ei, vissiin, joo, ei. No niin, jes. Toi nopea tohon. Ja pitää vähän lagas. Se pääsy hitin vetää, voi vitsi. Ei, miksi mä laitan prinssiä kannan sama. Nopea Valkyrie sieltä. Tuhon nyt se nopea se Inferno tuho. Voi vitsi. Jos mä oon niin nopea sinne kauheita lössiin. Jes, laittoi sinne tommosen. Nyt sillä aikaa tuho toi tower. Jaa. Jes, mä laitan se fireball alas. No niin nopea. Älä. Ei sillä kerkeä olla vähän mitään. Jes. No jee. Otettiin 3-0 voittoja. Pitäisi saada 2 tornia seuraavalta vastustajalta alas. Ja mennään nyt vaan tähän seuraavaan peliin. Tää nyt toi tonne aluksi. Millainen se prinssi tulee? On se vähän semmosen hyvän kombon. Jaa, voi vitsit. Ja siinä meni sen molemmat. Ja toi muu Valkyrie meni sinne. Se on hyvä, kun ei ois mennyt, jos otan prinsessia. Ja sit jos saa semmonen, se on hyvä kombo. Vitsit, tää on ärsyttävä tyyppi. Tän siihen nyt tommoset, paitsi toi ärsyttää tämä tuolla. Toi vitsin. On siinä tonto.
No nyt Spear Goblinit perään, nopea. Joo. Tästä tulee varmaan 1-0, koska tää on aika paha vastus. Ei kirjoita laittaa Fire Spirit. Joo, ehkä. No vitsit. Oliko se nyt pakko? Come on. Mut se voi toimia, jos mä teen tän mun taktiikan. Ja heti tän jälkeen, eli nyt siihen toi ja sitten toi. Ja sitten siihen, laita Fire Spirit perään. No voi vitsi, come on. Ei nyt voi. Me joudutaan varmaan tuhottaa jollain Goblin barreilla. Nopea toi ennen kuin se spavnaa ne. No vitsit. No. Jaa. Ei. Nyt nopea tommoset sinne. No hyvä sitten nopea tommonen taas. Meni mun kaikki eliksiirit. Tuhotkaa se tower. Tuo. Yes, no niin yes. No nyt pitää puolustaa. 18 sekkaa, kyllä keritään. Ja hyvät mahikset, no niin. No, mä pääsen priisti vaihtoja. No. No niin jep, tää on 1-0. Niin yritetään vielä yksi peli vetää. Tästä tuli ehkä vähän pitkä video, mut ainakin saadaan toi Crown Chest. Mennään nopea tähän peliin, ettei tuu hirveen pitkää video. Se on tommonen. Miksi mä laitan Fireball? Miten järkeä? Järkeä oli laittaa Fireball. Meidän kerää vähän. No, ainakin hyvä, että se käytti noihin tornadia turhaan noin 3 tyyppiä. Ei vitsi. Käyttäkää noihin, jes, ja sitten tämmöstä kerää. Sitten please, kerkeisikö vähän lataa. Ja just hyvin tohon perään. Jos vaan nyt ei toi tulisi tommosta tyyppiä eteen. No, vitsit. Ois nyt voinut antaa mulle ton ekan towerin, kun mä tarviin vaan yhden. Ei, miksi mä laitoin jos Sparklein? Jos mä nopeen. Tää en mä tarvii nopea. Ja sitten se laittaa tommoista. Se laittaa 100% Valkyrie. Mä tiesin. Toi nopea tuohon perään. Saadaan hyvin tuhottua. No niin, lataa eliksiiri. Nopeampaa. No tonne noin. Tohon toi. Ja tohon toi. Toi taktiikka on vähän ärsyttävää. Tai siihen vaikka nyt tommoset. Ja tommonen vielä perään. No niin, tuhotkaa nopea. Yes. Pääs ainakin vetää tän päähitti tän nopeasti. Niin laita Goblin barrel. Goblin, Goblin barrel. Fire Spiritit perää. Kerkeä. Yes. Ja nyt me on varmistettu se meidän. Nopea. Ollaan varmistettu se. Crown Chest ja 1-0 voitto tulee. Joo. No.
tulee semmonen 10 minuutin video. Nyt mennään avaa tää ground chesti. Katsotaan tuleeko sieltä mitään. Noniin. 398 goldia, 3 gemi, 1 spare goblin, 6 teslaa, 5 rokettia ja 40 goblinia. Ei mitään hirveän hyvää tullut. Mutta se olisi tämänkertainen jakso siinä ja se olisi vaan moi moi moi.